Olen ollut väärässä. Vuosia sitten tein videon siitä, miksi Suomi ja Viro jakavat saman kansallislaulun melodian. Videon lopussa mainitsin, että Viron melodian tuonut Juha Valdemar Janssen poisti laulun lopusta kertauksen ja muutti laulun sävelläjiä. Tämä ei ole totta. Käyttämäni lähde, joka sitten on myös poistunut verkosta, oli yksinkertaisesti väärässä ja minun olisi pitänyt tehdä tutkimukseni paremmin. Ja luonnollisesti tämä video on kaikkein katsotuimpia videoitani koko kanavalla. Tämä kuitenkin herättää mielenkiintoisen jatkokysymyksen. Miksi Suomella ja Virolla ei ole sama kansallislaulun melodia? Kuten edellisessä videossani aiheestani mainitsin, maamme laulua ei missään vaiheessa suunniteltu kansallishymniksi. Fredrik Bassius kirjoitti sävelen hyvin nopealla aikataululla, ja harjoitukset lopullisella esityskokoonpanolla ylioppilaiden kevätjuhlaan 1848 pidettiin vasta esityspaikalla. Vaikka emme asiaa varmaksi tiedä, niin on todennäköistä, että esitys tehtiin yksiäänisesti mieskuoron ja kaartin soittokunnan kanssa. Alkuperäisessä versiossa lauluosan jälkeen on fanfaari ja laulun lopussa loppusoitto. Tähän videoon kuitenkin tärkeimpänä liittyen lopun kertausta laulussa ei ollut. Laulun suosio kuitenkin poiki välittömästi paljon eri sovituksia kappaleesta. Eri kokoonpanoille, eri sävellajeille, eri esittäjille. Sovituksia on jopa niin paljon, että esimerkiksi edes kansallisarkisto ei ole varma eri sovitusten tekijöistä. Joihinkin niistä lisättiin kertaukset, ja se sovitus, joka Suomen kansallishymniksi lopulta päätyi, julkaistiin tiettävästi ensimmäisen kerran Heinrich Wächterin laulukirjassa Sämning Ahvelda Songstycker för skolorna 1858. Suomenkielinen versio on peräisin Taavi Hallin noottivihkosta Ylioppilaslauluja ensimmäinen vihko. Viron kansallislaulun sävel on puolestaan Yrjö Sakari Yrjö Koskisen käsialaa. Hänen tuttunsa Juha Valdemar Janssen pyysi vuonna 1869 kuorolauluja hänen järjestämilleen ensimmäisille Viron kansallisille laulujuhlille, ja yksi lauluista oli Yrjö Koskisen sovitus Maamme laulusta. Janssen seurasi sen säveltä tunnollisesti ja kirjoitti siihen vironkieliset sanat. Kumpikaan kansallislauluista ei ole Paastiuksen alkuperäisessä sävellajissa, eikä kumpikaan siellä Paastiuksen alkuperäistä fanfaaria. Kuitenkin näistä kahdesta Viron kansallislaulu on lähempänä alkuperäistä säveltä, joskin tietty Suomessa käytetään alkuperäisiä sanoja ruotsiksi. Olkoon tämä oppitunti kaikille. Tehkää lähdetutkimukseen paremmin, älkää luottako yhteen hieman kyseenalaiseen lähteeseen. Anteeksi Johan Valdemar Janssen, anteeksi Viro. Koitan jatkossa olla enemmän oikeassa.